Kiitoksia ja hyvät lasten, nuorten ja perheiden asioiden osaajat ja ymmärtäjät ja myöskin sote-näkökulmien osaajat. Tervetuloa tähän tilaisuuteen, jonka tarkoituksena on arvioida tosiaan sote- ja maakuntauudistuksen vaikutuksia lapsiin, nuoriin ja perheisiin ja konkretisoida ja koittaa ikään kuin kuvitella ja pohtia, että mitä erilaiset ratkaisut, joita tulevina vuosina tehdään, niin millä tavalla ne tuottaisivat tietä kohti lapsille, nuorille ja perheille parempia kuntia ja maakuntia, ja myöskin arvioida sitä, että mitä riskejä ja mahdollisuuksia sisältyy niihin linjauksiin, joita meillä jo tällä hetkellä on olemassa. Hallitushan lähetti lausunnoille tässä syyskuun alkupuolella aikamoisen lakipaketin, oliko se nyt 800 sivua tekstiä, ja se on tietyllä tavalla meillä tässä niin kuin pohja-aineistona. Monet teistä edustavat tai tulevat erilaisista järjestöistä, kunnista, tämän alan toimijoista, jotka osaa varmaan laadittekin lausuntoja ja mietitte sitä, että mitä kantaa otatte tähän, minkälaisia asioita nostatte esille. Ja tämän tilaisuuden tarkoitus on myöskin tukea ja auttaa teitä siinä työssä paikantamaan niitä sekä ruusujen että risujen aiheita. Tavoitteenamme on tässä tilaisuudessa myöskin sitten arvioida lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman tavoitteiden ja sitten näiden sote-tavoitteiden ja näiden lainsäädäntöehdotusten yhteensopivuutta. Eli molemmathan on Sipilän hallituksen liikkeelle panemia asioita, lapsi- ja perhepalveluiden kärkihanke ja sekä sitten sote- ja maakuntauudistus. Ja kun isoista asioista on kyse, niin on hyvä myöskin sitten tehdä tämmöistä yhteisarviointia. No, mistä ihan muutama sana tästä lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman näkökulmasta ja sen tavoitteesta, että miksi hallitus on tämän lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman laittanut liikkeelle. Varmaan yksi niitä ihan avainhavaintoja, joka on monille tuttu monien vuosien ajalta, on se, että lasten, nuorten, perheiden palveluissa on johtamisen, yhteensovittamisen ja myöskin sitten ihan asiakkaiden, lasten, nuorten ja perheiden kohtaamisen haasteita. Palvelut on tunnetusti hajautuneet monelle sektorille, moneen toimipisteeseen, ja tiedämme sen, että lasten, nuorten ja perheiden palveluista itse asiassa voi sanoa, että pääosa on muuta kuin sotea. Koulua, varhaiskasvatusta, nuorisotyötä, järjestöjen tarjoamaa tukea ihan siellä omassa asuinyhteisössä ja lähipiirissä. Ja tietyllä tavalla parhaitenhan asiat toimiikin silloin, kun se muu tuki vaikuttaa niin, että mahdollisimman harva lapsi ja nuori tarvitsee sen enemmälti sote-palveluita. No, palvelut on sit samalla järjestetty pääosin hallintokunta, organisaatio lähtöisesti. Asiakastiedot on hajautuneet lukuisiin asiakirjoihin ja rekistereihin näiden eri ammattilaisten ja heitä määrittelevien lakien ja velvoitteiden nojalla. Ja kaiken tämän hajanaisuuden jälkeen aina tarpeen kysyä, että saako lapsi ja nuori perhe sopivaa tukea oikeaan aikaan, vai tuleeko väärää tukea väärään aikaan, vai ei mitään tukea mihinkään aikaan, vai sopivaa tukea liian myöhään, vai mikä on se lopputulos. Ja tulevatko ne lapsen, nuoren ja perheen yksilölliset tarpeet kuulluiksi. Ja hallitusneuvottelussa päätettiin tämä LAPE käynnistää juuri siksi, että todettiin, että tämä palapeli ei nyt toimi, vaan osaltaan johtaa siihen, että erilaisten erityispalvelujen tarve, lastensuojelu, kodin ulkopuoliset sijoitukset, lastenpsykiatrian kustannukset on lisääntyneet, ei pelkästään siksi, että lapset, nuoret vois niin pahoin, vaan että palvelujärjestelmä, kokonaisuus ei toimi. Ja toisaalta tiesimme, että monissa kunnissa, Imatralla, Oulussa, Hämeenlinnassa, Raisiossa on tehty monia hyviä innovaatioita ja rakenneltu paletteja uuteen uskoon ja palveluita uudelle mallille niin, että aikaisempaa paremmin perheet saa sitä sopivaa tukea oikeaan aikaan. Ja tavoitteena, ja jossa on pystytty myöskin tätä kokonaisuutta johtamaan. Ja näillä eväillä LAPE on lähtenyt liikkeelle tekemään muutosta päämääränä lasten, nuorten ja perheiden oman hyvinvoinnin sekä heidän omien voimavarojensa vahvistaminen, erityisesti siltä kantilta, mikä tulee lapsen läheisten ihmissuhteiden kannattelevuuteen, vuorovaikutukseen omien vanhempiensa kanssa, koulun varhaiskasvatuksen ja sen oman lähipiirin ihmissuhteiden kannattelevuuteen. Ja tähän tavoitteeseen
pyrimme uudistamalla hajanaiset palvelut lapsi- ja perhelähtöiseksi kokonaisuudeksi, kattaen sekä koulun, varhaiskasvatuksen, nuorisotyön että myös soteen. Eli LAPE ei ole pelkästään sote-hanke. Ja samalla sitten uudistamalla sitä toimintakulttuuria päätöksenteossa ja myöskin siellä palveluissa lapsen oikeuksia ja tietoperustaisuutta vahvistavaksi. Ja teemme tätä kokonaisuutta ennakoimalla tulevaisuuden kunnan ja maakunnan toimintaympäristöä, mitä me oikeastaan tässäkin tilaisuudessa nyt mietimme, ottaen huomioon sen, että käytössä ei tule olemaan enemmän rahaa kuin nyt, vaan todennäköisesti vaan tarve on se, että pitäisi vähemmällä rahalla saada enemmän aikaan, eli kustannusvaikuttavammin se tuki lapsille ja perheille. Ja vaikka tässä on STM nyt vetovastuussa, niin tämä on opetuskulttuuriministeriön, oikeusministeriön ja muiden ministeriöiden koko valtioneuvoston hanke. Perustaamme kumppanuuksiin järjestöjen, seurakuntien, yksityisen puolen toimijoiden, yliopistojen, oppilaitosten kanssa. Eli kyse ei ole siitä, että valtio vaan tässä nyt määrää, että näin tehdään, vaan tehdään tätä koko muutosta yhteistyössä verkostoituen ja kumppanuuksin. Ja pohjaamme myös hyvin vahvasti siihen aiempaan kehitystyöhön, mitä on tehty kunnissa, järjestöissä ja tutkimuksen parissa. Ja käytössä meillä on 40 miljoonan kertapanostus vuosina 2016-2018, josta yli puolet käytetään maakuntien muutoksen tukeen näissä palvelukokonaisuuksien uudistamisessa sekä matalan kynnyksen palveluissa että erityistason palveluissa ja sitten toimintakulttuurin muutoksen tukeen. Ja parhaillaan on menossa valtion avustusten haku maakunnallisille hakukokonaisuuksille 4. marraskuuta saakka, ja odotamme tai toivomme saavamme 19 hakemusta, eli 18 maakuntaa plus sitten pääkaupunkiseudulta sekä pääkaupunkiseudun että muun Uudenmaan hakemuksen. Ja jokainen maakunta voi myös valtion tuella palkata muutosagentin juoksemaan näitä verkostoja kokoon, innostamaan, mahdollistamaan sitä maakunnan muutosta lapsille ja perheille paremmaksi, ja on muutamia etunojassa jo, onkohan ne 2 jo palkannutkin? Joo, lokakuussa on aloittanut 2. Joo, että vauhdissa jo ollaan. Ja mitä tarkoitamme sillä lapsi- ja perhelähtöisyydellä ja voimavarojen vahvistamisella? Ihan muutama konkretisointi, eli lähdemme liikkeelle siitä lapsen ja nuoren vanhempien yksilöistä palvelutarpeista, kokonaistilanteen huomioimisesta, lasten huomioimista myös silloin, kun vanhempia autetaan ja hoidetaan, tuen tuomisesta ensisijaisesti aina sinne lapsen ja nuoren kasvuympäristöön ja arkeen, vahvistetaan vanhemmuutta sekä lapsen ja vanhemman hyvää vuorovaikutusta, tavoittelemme sitä, että yhdellä viranomaisella tai ammattilaisella on vastuu sitä palveluiden jatkuvuudesta ja yhteistyön koordinaatiosta, mietimme erityistä toimintakyvyn tukea tarvitsevien lasten palvelukokonaisuuksia. Toimimme niin, että lapset, nuoret ja perheet osallistuvat palveluissa suunnitteluun ja arviointiin, ja tuemme myöskin vapaaehtoistoimintaa ja sen edellytyksiä niin kuntatasolla, jos ajatellaan järjestöjä ja myöskin seurakuntia, jotka on tässä keskeisiä toimijoita. Ja sitten toisaalta, jos ajatellaan sitä niistä palveluiden uudistamisen näkökulmista, ja sitten jos ajatellaan sitä päätöksenteon suunnittelun johtamisen toimintakulttuurikokonaisuutta, niin siinä kokonaisuudessa haemme eväitä lapsiystävälliseen hallintoon kunnassa, maakunnassa ja toki myös valtiolla, edistämällä päätösten lapsivaikutusten arviointia ja lapsen edun näkökulman huomioimista, lapsiin kohdistuvien menojen seurannan parempia välineitä ja myöskin lasten nuorten hyvinvoinnin seurannan parempia välineitä, hallintorajat ylittävää lapsi- ja perhepolitiikan ja palveluiden johtamista, joka on jo ihan meidän hallitusohjelman antama velvoite, ammattilaisten osaamisen uudistamista, perheystävällistä työpaikkaa ja lisäksi digitalisaatio ja asiakastiedon joustava siirtyminen niin, että asiakassuunnitelmien tietoja pystyttäisiin kokoamaan, on tässä tavoitteena. Eli aika mittava, valtaisa, todella laaja uudistuskokonaisuus. Ja koitamme tätä LAPE-tavoitteita sitten yhteensovittaa ja arvioida ja saada toimimaan suhteessa sitten tähän hallituksen toiseen isoon uudistukseen, jossa luodaan kuntien ja valtion välille uusi itsehallinnollisen päätöksenteon taso, eli monialaiset maakunnat, jossa
on sote-palveluiden lisäksi lasten ja nuorten kannalta olennaisia myös esimerkiksi työ- ja elinkeinopalvelut, liikennejärjestelmäsuunnittelu ja toki kunta edelleenkin tulee olemaan sanoa, että lasten nuorten palveluiden suurtoimija osaamisen, sivistyksen, liikunnan, kulttuurin, nuorisotoimen ja niin poispäin myötä. Ja oikeastaan tämän, voisi ajatella, että tämän LAPEen niin kuin yksi idea on tietyllä tavalla niin kuin heiluttaa sitä lasten ja nuorten lippua tässä isossa palojen uudelleenjärjestelyssä, että eri toimijat, päättäjät, suunnittelijat muistaa sen lasten ja nuorten asioiden kokoavan näkökulman tarpeen, joka yhdistää tämän kunnan ja maakunnan ja valtion palveluiden kokonaisuuden ihan eri tavalla kuin minkään muun ikäryhmän tai elämänkaaren osan kannalta. Ja eli tavoitteena on miettiä sitä, että ovatko LAPE, tämä maakunta-sote-lakipaketti yhteensopivia. Eli että onko asioita, jotka siellä sote-laissa estäisi näitä LAPE-tavoitteita, onko siellä laki semmoinen, että se mahdollistaa näitä tavoitteita, tai onko siellä peräti semmoisia asioita, jotka edistää ja lykkii eteenpäin näitä lapsia perhelähtöisyyden, voimavarojen vahvistamisen, lapsen oikeuksien näkökulmaa ja myöskin perheiden monimuotoisuuden tavoitteita. Eli miten rahoitus toimii, tukeeko se varhaista tukea, ehkäisyä, terveyden ja hyvinvoinnin turvallisuuden edistämistä, miten se kokonaisuuden johtaminen onnistuu, toisaalta yli näiden hallinnonalarajojen, mutta myöskin yli järjestö- ja tuottajarajojen. Näkyykö lapset, nuoret, perheet erilaisissa strategioissa, kunnan, maakunnan strategioissa tai hyvinvointikertomuksissa? Onko tavallaan lapsiväestöllä jotakin roolia tässä kokonaisuudessa? Miten erilaiset sopimukset toimii tämän kokonaisuuden hallinnan tukena? Miten järjestö- ja seurakuntien toiminta tähän linkittyy? Kuka päättää siitä, että mikä on lähipalvelua tai kotiin menevää palvelua, onko se kunta, päättääkö sen valtio tai maakunta, ja millä tavalla lapset ja nuoret ja vanhemmat voi tähän kokonaisuuteen osallistua. Vastaako tämä koko paketti YK lapsen oikeuksien sopimuksen velvoitteisiin, joka meillä tässä LAPEssa on semmoisena johtavana periaatteena, jota seuraamme ja josta Esa Iivonen tulee pitämään täällä erillisen puheenvuoron, ja miten sitten ne vielä täsmentyvät linjaukset valinnanvapaudesta vaikuttaa tähän palveluiden yhteensovitukseen ja lapsi- ja perhelähtöisyyteen. Tämä asia on erityisesti Eija Koivurannan teemana tässä meidän päivän ohjelmassa. Eli toivon, että tämän kolmituntisen aikana mietimme siitä, että tuleeko uusista kunnista, maakunnista, erilaisille lapsille, nuorille, monimuotoisille perheille parempia näillä eväillä, mitä meillä nyt on käsissä, vai tarvitaanko muita näkökulmia, asioiden uudelleen miettimistä, onnistuuko se, että lapset, nuoret, perheet saa sopivaa tukea oikeaan aikaan, ja koheneeko lasten ja nuorten hyvinvointi, ja vahvistuuko heidän omat voimavaronsa. Ja tietenkin on myöskin huomattava se, että ne lait, joita meillä nyt on tässä pöydällä, on semmoisia aika isojen linjojen raamilakeja, että tämä sote-laki tai maakuntalakikaan ei korvaa niitä erityislakeja, jotka on olemassa ja voimassa. Et se ei yksin ratkaise asioita, mutta luo perustan. Ja toisaalta ei lainsäädäntö myöskään niin kuin ole ainoa ohjaava väline. Ammattilaisten osaaminen vaikuttaa paljon, toimintakulttuuri siellä kunnassa, maakunnassa. Jopa semmoinen asia kuin ammattilaisten lapsikäsitys, eli että minkälaisena lapsena me näemme sen yhteisen lapsen, jonka asioita suojelemme, opetamme, hoidamme, ohjaamme, neuvomme tai autamme. Ja myöskin yksi aika iso asia on se maakunnan tahtotila. Eli tavallaan on kyse myöskin politiikasta. Eli että minkälaiset prioriteetit, minkälaiset painopisteet siellä tulevassa maakunnassa ja tulevassa kunnassa päättäjät asettavat. Ja siinä myöskin sitten meillä jokaisella on paljon vaikutusta siinä, että miten sitä kansalaiskeskustelua näistä asioista herätämme. Toivon meille antoisaa päivää ja odotan tosi mielenkiinnolla niitä anteja, joita tarvitsemme teiltä myös tämän ison lakipaketin arviointityöhön. Kiitos. Kiitoksia Maria Kaisa.